päivä. Tein aamupäivän tuossa hommia kotona ja reilu puoli tuntia, niin mä oon toimistolla. Mikko! On paljon töitä tänään. Me joudutaan irtisanomaan ihmisiä. Mitä sanoit? Joo, no mitä se sanoi sulle? Se rupesi jotain väittämään, että mulla on burnout. Etkö mä tiedä, että tekee tätä nainen ihmisen? Hei Pekka, missäs mennään? Ota sieltä mukaan. Meillä on hirveän tappio tässä. Pekka joukossa viisaus tiivistyy. Elmerihan mun kimppuun kävi siellä toimistolla ja sai varmaan kuin tällin päähän. Mitä helvettiä täällä oikein tapahtunut? Projekti tonne, että kukaan ei saa tiputtaa. Mitä se oikein? There can be only one.